Tervetuloa Wild Sparkles PM-vlogiin. Moi! Me lähdettiin nyt täältä Skillsroomilta. Tässä on Milla ja Ama. Ja lähdettiin Turkuun. Turkuun! Käteen vasta. Mitä? Ai mitä? Kyllä. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Mä heräsin just äsken. Mä nukuin tossa puolisen tuntia päiväunia ja mä heräsin minuutti sitten ja nyt mua kuvataan Salamalla. Ja me nyt pelataan tätä peliä. Meillä oli silleen, että meidän piti laittaa Hetalle tai kenelle tahansa kapteenille niinku 1 totuus meistä ja 2 valhetta. Ja nyt me ollaan jotenkin ryhmissä ja niitä arvaillaan, että mitkä on. Yeah! Siihen niinku, että A, B tai C silleen niinku, et laittakaa vaan se mitä te luulette, että on oikein. Okei, seuraavaksi on Meltsi. A on nuorin lapsi. B on kotoisin Espoosta. Tai C on asunut 10 eri talossa. Sillä on ryhmän nimi. Nyt loppu meidän visailu. Ja palata kynät. Nyt me saavutaan hotellille. 15 minuutin päästä. Sitten tulee room touriin. Ella boyfriend tulee kattoo. It's there, guys. Joo, mut siis. Holiday Club. Me tultiin hakemaan nyt laukkui. Tässä meidän huone kokoontuu. Yeah. Meidän piti lähteä nyt ulos etsiä tätä huonetta, niin mä en tiedä mitä tapahtuu, mut me nyt tässä mennään. Selvitään nyt. Jee, nyt me mennään. Okei, me saavutaan huudeille. Meillä on mitä vittua? Nyt me ollaan menossa nyt kauppaan. Ja mä ajattelin ostaa 1 litran jogurttia iltapalaksi. Ja mä voin syödä sitä niinku myös huomenna. Mä ostin jääkahvia. Moi! Moi! Me ollaan menossa kauppaan ostaa iltsipaltsi, jee! Mennään. Noniin. Se piti nyt tehdä se. Mennään. Molemmat eri. Tää on pitkällä matematiikkaa. Jos ei näy, yes. Ruotsi. Moikka kaikki. Me ollaan nyt saavuttu meidän hotelliin. Ja meillä on tosi hieno huone. Ja nyt täällä on tällainen pizza menossa. Mä voin esitellä nyt tän. Joka tässä on meidän ovi. Sitten täältä pääsee, täällä on tämmönen niin kuin tuolla on sauna ja suihku. Tässä on peili ja minä. Sitten tässä on toinen vessa, tää on vähän tämmöinen pienempi. Sitten täällä on kaappeja ja peili taas. Sitten keittiö. Se on vähän sotkunen. Please ignore that. Siinä on Milaa. Moi! Siellä on Saima ja Aida. Tässä on meidän niinku tämmöinen olohuone tila juttu. Ja telkkari täällä minä, Ama ja Milla nukutaan. Tää on tosi sotkunen, anteeksi. Ja sitten Tänne siis legit, mikä tunti sitten ja se on jo ton näköinen. jep. Ja sitten täällä on Aidan ja Saiman huone. Jee. Nyt ensimmäinen annos on valmis. Tässä on jogurtti, banaani ja hapankaalia. Sitten valmistui seuraavat. Täällä on bataattiranssiksi, on nuggetteja, on mozzarellaa. Tää on nyt aika tämmönen mun hiu. Moi! Nyt me mennään palaveriin. Iltapalaveri. Meillä oli nyt iltapalaveri. Ja se meni hyvin. Me juteltiin huomista päivästä ja sitten me tehtiin mielikuva. Mistä me kinkattiin kauppaa? Ja nyt me tultiin RDS:iä. Moi. Nyt kello on 12. Mutta me haluttiin käydä RL. Nyt me mennään nyt RL. Käytiin nyt täällä Prinsessan käytävällä. Nyt me ollaan jossain backrooms, kattokaa. Me ollaan jossain backrooms. Ja nyt me mennään hissillä alas. Menen RL:lle. Rise and shine. Kello on. 7.11. Joo, ja me lähdetään aamupalalle. Yeah. What the fuck? Noniin. Tänään me otetaan tyrnishotit. Otetaanko tämmönen kippisen kulaus? Ei, ihan oikeesti mä en pysty Reo. Mä teen pahaa. Äiti.
Tää vaan vähän polttaa, kun tässä on sitä inkivääriä. Ai, mutta tällä kisapäivään. Juu, tässä on Nelli elämässä. Nyt me ollaan menossa aupaalle. 1, 2, 3, release them. Kello on nyt... Paljon kello on? 8, 9. Ei, mä kello on 9. Ja me menemme nyt Nellin kanssa aupaalle. Joka ikinen muu tyyppi täällä on missään kisapuvussa jo. Joo. Ei se siis näytä En mä tiedä, missä tulin. Nyt me lähdemme etsiä sitä. Okei, tässä lukee, että... Tässä lukee ravintolat. Missä lukee? Tossa olisi mennä eteenpäin. Tulimme syömästä. Nyt me mennään... Huoneelle. Laittaa meikkiä ja kisapukuun ja hiukset. Moi tyypit. Nyt get ready with us. Kisoihin. Mun pitää meikkaa Okay, next we're going in with this. Mä sain vähän osumaa tohon, niin tuossa on tämmönen mustelma, niin mä en tiedä, että meikkaukset tuon päälle, vaan sillä, että sitä ei näy vaan mitään. Mulla on värin sitä corrector. Mulla on nyt tämmönen Heillä on niin hyvä silmämeikki. Mä lähdin mun jääkaapioven tohon, niin toskin on nyt mustelma. Mä laittaa noihin mustelmiin vähän täältä tämmöstä color correctingia, mutta mä en tiedä miten mä onnistun. laitan enemmän, koska mä en halua ihan näyttää kalpaa. Kun mulla on tää kikon tää, niin ehkä sit kun menee siihen päälle, kun mä oon kikoa. Tällä meikki valittaa kans. Okei, sit vähän tämmöstä bronzeria. Okei, nyt on vähän saatu väriä tähän. In this face. Seuraavaksi poskipuna. Okei, sit mä näen täällä, mulla on Catricen, tää on ihan sikko hyvä. Mä en ymmärrä, tää on niinku underrated, tää ei oo mikään maksettu mainos. Mulla on tälleen sotken, koska tähän pitää, eiks kisa poskipuna on niinku juttu? Mä tästä tulee jotain, koska joskus tää ei niinku, tää näyttää, että tästä ei tuu mitään. Tästä tulee jotain. Sä ponnarit. Meltsi on huolissa sen tyvikainalon hajusta. Ei kun mun kisapukun on jäänyt semmonen haju. Siihen on jäänyt semmonen paha haju. Tähän on nyt jäänyt jumiin semmonen. Tää on pesty monta kertaa, eikä se lähde pois. Bye! Otettiin TikTokia ja otettiin kuvia meidän digikameroilla. Mä olin näyttämässä tätä silleen digikameran, mutta laskin. Ja kohta me mennään syömään. Ja sit kisapaikalla. Jännättää. Ei jännä. Okei, nyt päällä svetari, pitkät housut. Sukat. Ei oo kyllä jollain pitkiä housuja. Ja nyt me menemme Syömään lounasta. syömään lounasta. Ja let's go! Varovasti. Varovasti kisapäivänä. Söpö. Voiko tää tänne päin niinku tonne päin? En mä tiedä, mä näyttää tietysti kuvaa. 12.19. 12.19. Otetaan hissi. Tässä on Eltsi. Täällä me ollaan. Ja Heidin letti kato sen hiuksista. Moro! Issues näistä. Kun näissä on näistä. Tällaisia se Viimäkin. Täällä meidän kisakampaus. Tämmönen letti. Ihanasti kiil. Täällä on lounasta. Mitäs löytyy? Täältä saa protskut kisapäivään. Kyllä. Joo, nää harjoittelee meidän lämpötanssia varten. Oi vitsi, kun täällä on ihana sää. Mitä jengi tänään? Onks Turku hereillä? Onks Turku valmiina? Ei oo! Ei oo! Ei oo! Nyt ei kiire, mutta nyt me lähdemme alakertaan ja kisapaikalleen. Jee, nyt mennään. Eikö, ollaanko me autossa? Ei, nyt me lähdetään kohta tonne kisapaikalle. Joo. Pääsimme bussiin. En mä tiedä, se on päivä. Mitä saavutaan? Kisapaikalle. Ota sun kanssa.
Ulostettu versio valmiiksi käteen. Okei, nyt me lähdetään. Me lähdetään ulos. Jono aakkosjärjestykset. Tuolla on Nelli Alakare. Oho, ei kyllä näy. Me ollaan tässä jo. Hyvä Ella! Jee! Woo! Kisat! Tässä paikka. Ai on vai? Ai on. Yeah, passport. Yeah, I have passport here. You ain't see. Meidän pitää kohta näyttää meidän passikuvat. Nyt me tulimme sisätiloihin, ainakin melkein tossa. Ainakin jos sitten me ollaan eteisessä. Tai tuulikaapissa. Tai tällaisessa pienemmä. Sitten saadaan kisapassit. Obviously, this is how we do it. This is how we go in. This is wild sparkles and we're growing. Kisat salee myöhässä, nyt me vähän venataan täällä. Mä kirjoitin rokoihin. Hyvä heta. Mikä me laitetaan? Laitetaan puuttuva palanen. Noniin. Just niin kuin ois tunnettu aina. Mun sydämestä puuttuu palanen. Mä mun tela, ei mun tarvikela. Turha läppiäni harkitse. Tää tuntuu helpolta. Ees ja se 90 ppm. Niinku Jordani ilmatyylitytty teki vaan mun me ollaan nyt tehty kisasuoritus ja me käytiin kanssa syömässä, oli bolognese pastaa. Ja nyt Kelttu pesee sen teippiä pois sen sormesta. Joo, ja seuraavaksi mennään varmaan ottaa kuvia ja sitten mennään kattoo BB. Jeep! Nyt me ollaan Narikossa ja kohta me lähdetään bussille hotellille. Me äsken kuviin ja lähdetään joko syömään syömäpaikkaan tai hotellille syömään. Ei kauppaa. Nyt me juostiin bussiin. Hei! Meillä tuli vähän suunnitelmien muutos ja me käydään nyt varmaan kaupan kautta Täällä on Peppi. hakemassa iltapalaa. Kerttu, äitkä puhu enää, koska sä kasvatat tätä laajaa. Ja paljastaa. Paljastaa miten saunaan. Saavuttiin hotellille. Nyt lähtee heti, kuulkaa, huulipunat veksi. Joo, tosi kivan näköinen. Ei oo, me käytetään talouspaperia. Niin, kellään ei ole valon loppuja meidän huoneesta, niin tää on vähän tämmönen... Eikä toks puikkui. Okei, me ollaan nyt täällä odottamassa meidän Taco Bell-tilausta Ainon kanssa. Ja me saadaan kohta varmaan tietää finaalistit. Katsotaan, päästäänkö? Joo. Tänään meillä on sit enää niinku iltapalaveri ja nyt meillä on niinku vapaa-aikaa ja sit meillä on iltapalaveri. Ja me mennään ainakin saunaan ja syömään nyt ruokaa. Okei, tässä mun ruoka, tossa on juku. Noita. Mikä tää on? Tää on se crunchy. Tosi crunchy. Tää on joku taco supreme, nachot ja kastike.
Jaakobis. Yes. Mikä olisi crunchy? Very crunchy. Yes. Delicious. Entä meltsi? Ei ruokaa. Ei ruokaa. Mutta Tuve Janssonin muumimaratoni jatkuu. Saatiin just tässä tietää, että ei päästy finaaliin. Juu. Kiva! Joku tämmönen nimetön henkilö lähetti meille tämmöisestä lähteestä niinku editin tästä meidän kisasuorituksesta, niin voidaan katsoa yhdessä minkälainen tää editti nyt on. No niin. Alusta. Noin. Sparkles, obviously. Et tämmönen niinku oli tehty meistä. Aika kiva. Kiitollisia ollaan tästä. Video. To the top. Meillä alkaa nyt iltapaltsu. Ja tässä on kuva, minkä Heidi haluaisi näyttää. Niin, eli paltsu. No, palaveri. Tässä kuva, kun me oltiin Heidin kanssa saunas. Meillä oli spa night. Nyt mä otan tämän kameran mukaan ja me mennään sinne palaveriin. Meillä oli eilenkin sauna night. Niin, eilenkin oltiin saunassa, jos ei sitä... Jos oltais kipannut sen kohan. Vittinä toi on housut, paita, shortsit ja huppari. Yöpaita ja nää vanhat kinahousut, mitkä joskus oli kaikilla. Bye! Okei, tästä me ollaan menossa nyt paltsuun, iltapalaveriin. Ja meillä on karkit ja mulla on täällä. Aman hieno lettis. Niin sit mä ostin nää, kun Enso kertoi, että nää on FT. Eikö se tiennyt? Mä opin vasta kaksi. Kampaus. Haluaisitko nyt esitellä niitä hiuksia? Okei, täällä on yksi tämmönen. Tää on niin kaunis tää kampaus. Ihan sikasöpö. Täällä on vähän... No ei noin haittaa noin iskahiukset. Joo. Mä nyt esittelen tän yön hiustyylit. Tässä on Nellin. Ihana tämmönen. Tämmönen ranskalainen. Sitten tässä on Kertun. Tämmönen, mikäs tää nyt on? Onko se nimi Baskeri se mikä on? Joo, se on Baskeri. Sitten on vielä tämmönen vähän... Tämmönen omanlaisensa. Hei, sieni. Sieni ja ranskalainen ja sitten joku muu. Tää on niinku, mikä tää on? Oot, mä yritin keksiä tälle nimen. Kerttu Lahti. Se ei tykännyt mun nimestä, niin mä keksin sille. Lilla herrasta tuntemaan. Mitä sä teet? Mistä sun kamera on tällä lähellä? En tiedä. Kello on paljon kello 90 mennään nyt aamiaiselle aamupalalle. Nähdään siellä, hei. Okei, me ollaan nyt täällä. Noniin. Moikka. Wow, nyt me tultiin aamupalalle. Hienoa. Kyllä tästä tulee. On ripsi reveal. Voisi painaa sitä vähän, kun se varmaan tippuu kohta. My makeup is done now. So let's do Nellis makeup. Tässä me kaikki 3 kivaa. Nyt me tehdään Nellin tää. Tai minä teen kanssa tolle onnistuu. Saimme vieraita. Moi vlogi. Novemmi. Mä menin kylpylään. Me tehtiin kierrbasket. Avaa nää, voidaan katsoa kuinka kivat näistä tulee. Öljyllä. Öljyllä? Juu, no ne tehtäänkin tekee jotain tämmöset meltsihiusjuttuja, koska hän ei ota muhan tänne auki, kun mä yleensä niin teen. Joo, mä laitan tälleen. Extra holdi. Yhtä ihmettä. Ootako teille antaa niille olla hetkessä nyt, kun mä lähden? Kyllä mä vielä tästä. Mä sitä pitää niinku säädellä, mä haluan edes mennä. Aika monta. Mistä pitäis tiedä? Hyvä. Ootko kuva? No niin, no tästä just tutoriaali. Okei, nyt on kuva. Moikka! Äsken jätettiin kamat tohon respaan ja nyt me menemme syömään. Meillä on nyt ruokana spagettia ja jotain kalakastiketta. On siis vähän niinku meidän koulun kalakeittoa ja spagettia. Tää on vähän outo yhdistelmä. Noniin, sanoppa. Moi kaikki, mä ostin eilen päärynän ja sit mä söin sen ja mulla on myös tää ja nyt mä syön tän. Ja mullakin haluu sanoa mulle.
Nyt me ollaan käyty syömässä ja me mennään kohta Kisapaikalle. Joo. Otan sitten vähän lisää. Tää on just tämmönen ärsyvä video, joka on semmonen, että nyt me vaan mennään jonnekin eikä oikeesti näytä mitään, mutta haettiin tavarat ja sitä saada. Moi. Nyt matkaamme kohti kisapaikkaa Intibus. Mä nyt toivon, että me saadaan hyvä paikka, koska me tultiin Heidin kanssa tänne aika myöhään. Jes! Ja se on täällä. Se on täällä. Hyvä paikka. Tää on oikeesti paras paikka. Tää niinku keskioven vieressä tää. Anteeksi, me ollaan vähän unohdettu nyt kuvata Me ollaan kuvattu paljon livei, mut nyt on sunnuntai. Me kuvattiin kyllä aamupalaan. Me otettiin taas tyrnishotit, ettei tulla kipeäksi. Mä näytän ihan blondiinalta. Mut siis me ollaan nytten Gatorade No niin, me nyt saavutaan tänne Me mennään kattoo kisapaikalle. finaalia. Poikkeuksellisesti sä voit jättää. Tää on ihan pyllyn kylmä oikeesti. Ollaan oltu täällä alle minuuttia ja mä ostin tän paidan nyt. Tultiin nyt katsomaan palkintojakoin. Junnu level. Junnu level 4 ja Sensu level 5. Ja Sennu level 4. Siellä on, niin joo, Junnu level 4 sarjassa on paljon suomalaisia toppasissa, niin toivotaan parasta kaikille. Kyllä. Noille tutuille. Täällä aurinkoisella kisapaikalla. Ja tänne ostaa Emsulle teetä. Emsu osti kariviamakuisen teen ja Tää on se hyvä. tuntuuko se tosi hyvälle? Tosi hyvän tuoksunen. Ja niin, ja me ollaan nyt oltu täällä joku 2 tuntia kohta. Eiks me olla about ollut Kohta alkaa varmaan cheer-sarjat, niin sitten me mennään katsomaan. Niin, ja sitten mikä tää on? Kattokaa meidän glitterihiuksis, me laitettiin. Näytä blondilta. Mäkin. Näytä sama hiukkinen. Niin, niin me mennään kohta varmaan kattoo cheer-sarjoja. Ja sit me lähdetään. Täällä on neulontaa, mäkin neuloin, mut nyt mä aloitin ranskan kokeeseen lukemisen. Ja joo, täällä me ollaan istuttu tää koko aika, että joo. 4 tyyppiä, sit BB. Täällä oli äsken jotain hip-hop tyyppejä. Mut joo. Nyt tulee BB. Yeah. Aina. Nyt me ollaan bussissa, me juostiin täällä, koska meillä on vähän kylmä. Pizzalla oli kiire, meillä oli Raksi pizzabuffettiin. Matkaa parhaas päällä juhlaillallisella. Moi. Mun äiti kuulostaa täältä, koska mä kannustin vähän BBtä. Joo, Ei mulla vaan BB. Ei, tää on vähän kylmä, mulla on vielä silti kylmä. Mulla on joku kassia. Mulla on huono matikan koe. Joo, okei. Okei, täällä saavuttiin Raksiin nyt. No me voitettiin silti enemmän. Me ollaan nyt matkalla kotiin ja nyt tää vlogi tulee päätökseen. Kiitos katsojille, moikka!